on pakoja tukikohdassa! Meidän on suojeltava salkkua! Hyvä, apu täällä! Hoidan homman, Sirväsyrjän poika. Yksi. Yksi. No niin, vauhti! Tullaan! Hei, se on ihan täällä. No, hyvä. Herrasveki. Salkku on näemmä edelleen tallella. Joo, onhan se. Kertokaahan, sattuko kukaan teistä tappamaan matkallanne punanvakoja? Ei? Sittenhän meillä on vielä ongelma. Tosi iso ongelma onkin. On tappunut tusinoittain vakoja. No kaikki samanlaisia selkäpukulta ei paskiaisi. Niin kuin säkin, au! Ei mä pahaa. Jos sinä onnistuit tappamaan heitä, voin kyllä vakuuttaa, että he eivät olleet kuten minä. Eivätkä mitään. Verrattuna miehen, joka liikkuu täällä vapaana. Mikä sä oot? Se paniklubin perustaja vai? En. Nimittäin se kunnia kuuluu äidillesi! Mitä? Niinpä. Ja nyt hän on tullut vetämään meitä hanuriin! Joten kuuntele, poika. Tai muuten, äitisi tähdittämä porno on vain toisteksi pahin asia, jota sinulle tapahtuu tänään. Ohoho! Anna tänne se! Kyseinen vakoja on jo läpäissyt puolustuksemme. Vartiotikki matalana! Olette nähneet, mitä hän on tehnyt kollegoillemme. Ja pahinta kaikesta. Hän voi olla kuka tahansa meistä. Hän voi juuri olla tässä kyseisessä huoneessa. Hän voi olla sinä. Hän voi olla minä. Hän voi jopa... Wow! Mitä? Se oli itsestäänselvää. Hän on punan vakoja. Katsokaa, ja hän muuttuu aivan kohta punaiseksi. Aivan kohta. Katsokaa, punaista, ei kun se onkin verta. Iso ongelma. No, ketkä ovat valmiita etsimään vakoja? Aivan takananne.